Raija, meillähän tuon saa. Moro! Arska täällä taas kotkottaa. Tullaan taas tällä kertaa käymään täällä samalla Töimaalla. Siellä on pilkkikunkut jäällä tuolla. On kyllä älyttömän laaja tämä kuva. Mä en tiedä oikein vieläkään kummalla kannattaisi kuvata tällä laajalla vai ei laajalla. Tuossa oli tosiaan se takka, minkä roippeet näkyy siinä lumihangessa. Ne pitäisi sitä viedä pois. Ja tuolta vähän vielä somistella tosta. Onkin vähän tämmönen erikoisviikko. Mulle tulee tänne tarvikkeita käytännössä vasta niinku perjantaina monen päivän kuluttua. Mä nyt vetelen tässä johot tuonne ja teen koolauksia vähän ja tuonne menee mies tuonne väliin. No ainakin sopii johot sieltä. Mä vaihdetaan nämä ikkunat nyt yli huomenna ja tuohon tulee se ovi ja tulee kaveri tuolta toiselta työmaalta, niin laitetaan ne poikien kesken sitten. Mutta ei kai siinä muuta kuin tuumasta toimeen. Mä alan noita johtoja selvittelemään ja laittamaan sähköjä tänne. Tai en minä niitä kytke, mutta mä veän nuo valmiiksi. Ei tarvitse sitten muuta kuin mestarin tulla kytkemään. Niin päästään vähemmällä ja nopeammin. Helpommin, nopeammin ja paremmin. Tännehän tosiaan tulee tuommoinen lyijykynäpaksuinen maakaapeli tuolta. Mä vein sille putken tuosta, että sen saa vetää uuden. Se on semmonen antennijohtotyyppinen ratkaisu. Kävellä varovasti tänne. Tännehän tulee tonne pistorasiat, ledispotteja, keskelle tulee valo, eteiseen tulee spotteja, saunaan tulee ledejä. Tää on aika yksinkertainen keikka. Kyllä näillä sähköt veellään. Nyt mä pidän pienen safkiksen ja näkyy naamasta, että on pieni lunssa. Mutta olkoon. Aika köyhät eväät. Aina mennä. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Kokeillaan löytyykö kirvesmieheltä semmosia poranteria, että saadaan sähköjohto vehettyä seinästä läpi. Tai aika monestakin seinästä. On siis kevät. Tänään pitäisi olla aika hieno aurinkoinen keli, mutta ei ole paljon näköä. Tuli muuten hyvä keikka tossa perjantaille. Semmonen sopiva perjantai-keikka. Töitä vähän tuntuisi olevan kyllä. Hyvä, niin. Pitäisikö tästä tehdä oma video, kun katsotaan auton siivoamisesta? Täällä pitäisi olla aina tärkeimmät mukana, mutta kun tulee tehtyä vähän kaikenlaista, niin ei. Siellä on poranteri. Nämä Macpackit on kyllä hyviä, mutta kun ne vaan kiireessä touhuilee aina ja on vähän kaikkea pysy kaksi lihapullaa, niin ei vaan jouaa aina kaikkea. Eväät. Saakohan tämä edes läpi? Huuria. Sitten otetaan stydikone. Lähdenkin suoraan tuohon Mokerille reijän. Tää on semmonen peli, että
pyörähtää ranteet poikki, kun pitää tuolleen kiinni niin kuin sairaasta jutusta. Roskat heti pois. Käydään kahtomassa. Moi! Puuilo, punainen. Puuilo punainen. Sieltä lykitään putkesta läpi. On vaan niin pienet röörit. Jepudius. Check. Oi. Rokkapilli, raija. Millähän tuo nyt saa pois? Onneksi on hoikkamies, pienet hauikset. Nuo on vaarallisia, kun noihin tökkii sitten aina silmä. Vaikka sä katkaiset sen miten, niin se tulee tolle korkeudelle aina. Käsikko. Siinä meni ulkorasiat. Ohui! Noin vaan laitettiin johtoa 100 metriä. Siellä on pistorasioja ja valoja ja katkaisijoita ja keskus tulee tuonne nurkkaan, missä roikkuu tuo tämänhetkinen keskus. Kauhian sotku nyt pitää siivota seuraavaksi. Tuo tulee kans ja nyt tulee LED-valoja kattoon. Valoja tulee, sitten tulee parit ulkovalot tulee tuohon. Sitten nuo tuli noin. Tulee ulkopistorasioita tänne. Siellä on johot ja täällä on jopa yksi ylimääräinenkin johto. Sitä kun vetää tommoselle ammattisähkömiehelle itse valmiiksi vaan noin, niin pitää aina vähän miettiä silleen. Silloin olisi mahdollisimman helppo niin sitten käydä kytkemässä. Mäpäs vähän siivoilen nyt ja jatkan sitten mun koolaushommia. Täällä ei puutu enää koolailuja muuta kuin tuo sauna ja huomenna varmaan somistelen sitten tuossa ulkona vielä vipat. Torstaina tulee ikkunakuorma sitten. Ja perjantaina mä oonkin toisessa paikassa. Sieltä tulee kans omanlaista videota sitten. No tehdään nyt tää ensin. Akku loppuu pirun äkkiä tästä GoProsta kyllä. Kuten sanottu, niin aika hankalaa kuvata näitä työmaa-olosuhteissa näitä videoita sille ilman, että se häiritsee töitä. Mutta nytkin kun pitää banaanitauon, niin tässä voi ottaa samalla pienen sightseeing. Tuolla on muuten hienoa paneelia, mitä tänne tulee. Käyn näyttämässä. Ui että kun on kevään keli. Pian pääsee virsalöimään ahvenia ja kuhia. Tänne tulee tämmöstä katto tehdään ohkosesta. Tämähän on hyvin lähellä semmoista perusmetkipaneelia. Seinälle tulee tämä, missä on tämä kuvio. Erottuuko se siitä? Aika hieno. Näyttää tikkuselta, mutta ei todellakaan ole. Märkylä. Ui kevät! Tähän tulee sirkkelilinja sitten. Laitetaan siihen Makita iso poika laitetaan siihen ja tehdään sillä panels-hommaa. Mutta joo, mä alan nyt siivoamaan niin see you later alligator. Mikä tuo 18 tuossa oli? Tämä tuu passilla tässä kierrelle. Se on aika hyvä. Kiilata vielä pitää sieltä. Kyllä mä se sitä rassoon. Se on ihan selvä. Onpas muuten vähän rähmää tuossa kameran silmässä. Tulee työmaavilmiä vaan. Siellä on ekolaastarivillat siellä takana. Ja
Hyvä peli. Hais, se on aivan naulapyssy. Melko lailla sitä pitää oikasta. Tuonne olisi mennyt vielä lauta väliin, mutta en snaijannu. Nyt minä alan heittelee kamppeita taas miten sattuu tonne auton kyllä. Lähden kotiin syömään makaronia ja jauhellia. Huomenna vaan vielä tempasen tuohon noin loput. Tämmönen päivä tällä kertaa. Sähkö pois! Joo, oli tämmönen päivä tällä kertaa. Hei, siinä oli kesä tai kevät. Jaa, täällä ei näy mitään. Täällä on kyllä ihan valosaa muuten, mutta tää ei varmaan nyt tunnista tämä Cameratsoni, että täällä on lisää kevättä. Wow! Pian pääsee tekemään vaikka mitä kesäjuustoja. Kiitoksia, että jaksoit katsoa videon tosiaan tänne asti. Tai joko kelasit tai katsoit. Ihan sama. Jos haluat nähdä jatkossa lisää jotain Arskan toilailuja, niin laita kanava